Ja nyt sitten kun tää alkaa, niin sitten kun tää alkaa, niin tässä on Ege lentää mies niin ihan kännissä. Tällä on ihan umpitunnelissa koko tyyppi. Katsotaanpa vähän näitä grafiikoita. Toi tommonen toi pää heiluminen saman kuin ajaessa, ne voi kyllä olla näkökenttä. En tiedä auttaaks toi, jos sitä vähän pienentää tota näkökenttää 50-60. Ei oikein toi... Auringon varjot. Talon valojen varjostukset. Näitä FPS. Anti-aliasing. Sitten toi Bloom. Niin noin kyllä nostat jo, mutta... Ja nyt palaa ja kokeile, että miten ne siinä... Nyt kyllä oikein muista, oliko niillä jotain tiettyä vaikutusta vai ei. Mä tarvitsen tuon kypärän tosta. Kypärä tuonne johonkin tänne, niin no joo, se nyt siitä aukesta oikein. Ja minä itselleni tänne siisin tän kameran, mutta kuvien ottoi nyt valitettavasti kysymykseenkään, koska tässä juuri tää, kuten sanoin aiemmin, niin tää on ihan kännissä koko jätkä. Sinne. Sain ne sentään tonne, noi. Ajamisesta tosin en nyt tiedä, miten ajaminen onnistuu. Kyllähän sen sit näkee, mutta bensaa tässä on hyvin vähän. Otetaan nyt turvavyöt ja kiristetään ne. Sitten jos... No... Kun se nyt saisi tuon virtalukon tuolta. No nyt. Nyt pitää hiirennäppäin pitää pohjassa, että ei mene uudelleen yrittämiseksi. Selvä. Sitten... Johan nyt on. Se täällä jossain, mikä toi noitten tuulilasin pyyhkimien vieressä se sijaitte se, millä sä to etujarrun pois päältä. Tuolla se, no niin, nyt pääsee ajelulle.
totta kai tässä on tää yks helvetin oja. Ei voi mitään. Oja, mikä oja? Voisi itse asiassa yöpyä tossa sipamiehen kämpillä, kunhan sinne pääsen ees. Tossa sais muut olla tossa niin tuolla hylätyssä tossa rakennuksessa niin jotain semmosta, missä voi ite mikään yöpymässä silloin kun ite huittaa. Ei olis mitenkään paska idea minussa. Sehän on niinku sillä, että jos sanotaan tosielämässäkin, niin kyllähän tosielämässäkin on ollut ihan Suomessakin nähnyt noin UE-harrasta sellaisia tapauksia, missä talossa on niinku yöpymisen merkki ollut jopa sen jälkeen, kun talon ne varsinaiset asukkaat on sieltä jo lähtenyt pois. Laitan pitkät valot, niin nyt toivon, että minä pääsen tästä sinne kämpille piristyyn. Tässä on semmonen kauhee ylipääsemätön matka, niin siinä nyt pitäis olla, että ja kun puhuin tosta, noin tosta joku, että joku yöpymisjuttu tuonne hylätylle ja maatilan päärakennuksia sinne sisätiloihin, niin se voisi olla esimerkiksi lattialla oleva semmonen ikivanha pahkia. Sehän on ihan hyvää, joo. No niin, tästä. Se on vaan se paha juttu, kun tässä on toi hirvien kulkuväylä. No niin, nyt. Vaihtoehtoisesti voidaan yöpyä joko tossa noin tossa paska-auto-ohjaamossa tai sitten tuo sikamiehen talolla. Ihan kummassa nyt mieli tekee. On näköjään toi bensakanisterikin. Joo, mutta joo. Heki kukkui keskellä keskioksaa. Jeps. Ei se nyt tarvitse. No niin, nyt. Saan minä ne sitten sentään poistettua ja hei, mutta missä minä pystyn täällä? Minä näen naamaani pidemmälle. Minä näen vain jotain muotoja tässä. Tai no täällä hitto. Mä menen tänne ohjaamoon ja yövyn täällä. Moottoriöljyä, mutta toikin toimii vaan silloin, kun on virtaa tässä. Tossa toi. Joo. No kykenis sen saamaan selville, että missä. Thank you.
tossa niinku toi oli toi ohjaamon toi toisen puoleinen ovi. Mutta nyt ei oikein sano mitään se, että missä päin täällä pitäis nyt. Siis noita tosta grillihiilet. Sanopa muuta. Jaa, minulla ei ole edes löökeäkään enää. No se on 12:30 yöllä nyt se kello. Nyt voi mennä nukkuun, hyvä. Ei muuta kuin nukkuun siihen. Ja tietysti herää sitten kauheessa janossa. Jano ja nälkä piinaa. Viimeistä päivää. Ei oo kyllä totta. Sehän toi, että jos noi, oliks se, että jos jano tai nälkä nousee 200%, niin sitten tulee se semmonen, että kuoli janoon tai nälkään. Tässä täällä niin ei tää kyllä ei oo kovin hääviä tämä. Mäkin on nää mehut täällä vaan siksi, että voit olevin joukolle teettää tota kiljua lisää. Kyllähän sillä sitä massia piisaa, että se voi pulittaa ihan hyvät rahatkin, jos kilju on vaan semmoista maittavaa. Ja sitten toikin toi uhkaa toi, tai uhkas äsken toi virtsähätä, ei enää. No joo. Grillihiilet ja sitten tossakin on toi. Ja on mahdollista sitten jotain semmosta täällä. Esimerkiksi vaikka hiiripaistia nyt grillailla. Voisin kylläkin tehdä niin, että hitto, minä voisin vaikka se katiskan siirtää niin tänne. Tähän sikamiehen kämpille. Kun eihän täällä ketään muita edes käy. Jos sen niin otetaan lukuun sitä aavetta siis. Ritorannaa isän aavetta. Täällä aina silloin tällöin kummittelee. Ja kyllä sitä oikein ymmärrä, että miksi jotkut pitää näitä uusia koivutekstuureita semmosina jopa pöhölöinä niihin vanhoihin verrattuna. Mä vähän luulen, että nää koivutekstuurit halus toi Topless kun näihin hakattavissa oleviin puupinoihin sen takia, että ne on helpompi erottaa noista niin sanotuista feikkipinoista. Niin se on sit semmoista paremmista selvää se homma, että miten se asianlaita menee. Täällä on nyt sitten tämä näin. Se on vipattuna tonne.
sillä, että sit on taatusti amppari ja sää ihan tuhoutunut. Mutta miten se saa täältä sitten? Tässä voi tää pelaaja kyllä siis uida, mutta sitä ei voi sukeltaa. Siis sillä ei voi kyllä uida, mutta ei voi sukeltaa. Jos sukeltaminen toisaalta joissain asioissa hyvä ratkaisu. Esimerkiksi silloin, jos tarvitsee nytkin laittaa vaikka tohon hinausköysi, niin voisi sukeltamalla sen hoitaa sitten. Ja olisi joku semmonen väliaikainen paikki, joka osoittaisi tuon hapeen kulumisen. Ettei tuu mitään semmoista sanomaan, että peräjärveläinen mies hukkui hapeen puutteeseen. Enpä kyllä nyt tiedä mitä sanoo. Kyllähän sen sieltä voi tietysti yrittää vetää, mutta ei se ole se tulos taattua. Ja tää bugi saisi kyllä tulla korjatuksi. Tän bugin saisi topless kun korjata, ettei tää istu sinä tälle vinossa missään näistä autosta tää pelihahmo. Koska tää bugi on semmonen aika ääsy. Sinänsä kyllä vielä aikaan aavasta. Ja hei, aina nyt toistaiseksi. Että tääkin alkaa tonne liukkumaan, joten tässä laitan tuolla, että siinä on toi tämä niin päällä ja siinä on toi vetokoukku, sitten hinausköysi, mutta riittääkö välimatka? Ja no nyt se pääsee. Joo, ei se. Mitä on mulla? 405 turbodieseli. On se sisu etupielissä tai ok. Pistä vähän kattoo kohta. Joo, ja en ollut ajotilassa. Kiva tietää näin kolmelta aamuyöstä. Ei. Paskat nyt oikeesti. Siis tääkin meni päin vittua koko tää. Nyt tääkin on ihan veren peittämä. Ei hitto siis. Näin pääset pois tästä ohjaamosta. Mä oon tässä niinku ihan ansassa. Siis mikä ihme tässä on siinä, että pitää näin käydä. Ohjaamosta ei pääse pois ees.
painu vittuu saada. Tää on siis tosi anaalista toi, että toikin nyt meni tonne. Sitten nälkäpiinaa kuin viimeistä päivää. Joo. Mä teen niin, että minä otan noin tarpeet tosta tollai pois täältä ja se ei ollu toi settings. Joo, ja sitten toi. Mä minä pääsen ohi mitenkään edes käsissä sitten. Jumalauta! Sit kun se luisuu tonne edelleen kuin mikäkin. Noita joutuu ottaan tuolta. Kirveet ja kaikki saa ottaa täältä. Näkee kyllä, että miten tässä tää tilanne etenee. Näin kylmä rauhallisesti tyyli. Tosta nyt heittää tän romuauton niin ihan toho. Se nyt oli pieni murhe. Murhe ton rinnalla, joka on jo noin syvässä. Vitu mulkku. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Painu helvettiin. Tossa nyt ne sinkoutu kaikki noi. Se saa olla siinä toi paskakasa. Siis oikeesti nyt kyllä vituttaa tuo. Ei tommosta. Missä on toi e-kirja, millä noita otetaan? No ei voi napata, ku... Vittujen vittu! On tää kyllä kieltämättä sitäkin. Sitten eikä nyt... Siis onks tässä oikeesti jotain... Jotain nyt semmostakin, että joku tavara ois puhunut tonne harmaaseen helvettiin. Jostakin minä en voi tota poimia. Mä en kyllä ymmärrä. Tuolla on lähes ihan tossa maan pohja-alla niin joku tommonen... Joku tommonen kivi. Tarkemmin sanoen siirtolohkare. Näkyy on näitä tämmösiä kuluvia varausia. Ei nyt kaikki, mutta mäkin joskus.
tekee kyllä se joo tuonne kaiken ottaa ja vaan siis, koska tää peli ei oo sukellustoiminto oo nähnykkää. Siinä oli myös ite pro-pilkki. Mahtaakohan levyke nääs toimia? Kyllä tiiä. Kyllä tiiä, että onks täällä enää mitään semmosta. Tai että siis... Täällä ei... En kyllä näe semmosta erityisempää. Tossa noi. Tossa. Tässä on tämmönen siirtolohkare. Se siirtolohkare, niin se on... No, jos nyt koittaa arvioida, niin... Se on suoraan sanoen ton, niin to... Tuon... on vähän luhistuneen näköisen vajan takana. Sähtänä! Siis on suunnilleen jossain tässä, missä minä nyt itse seison. Näistä näin, mutta se on nähtävissä no-clip-movin avulla nyt ainaskin. En kyllä ymmärrä, että mitä ihmeen touhua toikin on olevina. No voi vittu, minä nyt unohdin. Vitu mulkku! Tosta tuo pois päältä. Joo joo, onpa taas. Taas riemu korkeimmillaan, kun se ei sitä suostu irrottaa otteestaan niinkaan, kun se on gisaploituna, mutta silti pitelee jotain tämmöstä. Suokaa anteeksi sarkasmini, mutta rupes ärsyttään toi äskenen homma. Sokerit ja kaikki nämä tänne. Niin no, ne on nyt siinä. Mutta missä sitten on se semmonen se kamera, sitä minä kans tarttisin. Kameralla olisi merkitystä. Siellä on se auton rämä. Tämä näen tässä. En kyllä nyt tiedä, mihin se mahtoi se koko kamera joutua. Tässäkin on sillä, tässä luulis, että käsen nyt on ainakin päällä toi parkkijarru, kun se on tollain tosta toi kahva laitettuna. Justiin saa. Tässä laitan tosta to heatboxista noita tarpeet niin päälle. Mutta mihin sekin on joutunut nyt sit se kamera? Kyllä se täällä kai jossain pakko sieltä. Missä?
Mä jo taas sain tommosen sätky tää tasko tosta toi. Toi sitten toi lentää toi ovi päin taivaita. No. Siinä. Siinä on dieselkanisteri. Jolle on käyttöä kyllä taatusti. Mutta siis se kamera. Missä se nyt sitten on? Tästä erottuu kyllä kirves. Sitten tää. Tässä nyt on ainakin pari tämmöstä akkua, joiden latauksesta ei yhtään tietoa, että onks ne semmosia ylivanhoja jo vai toistepäin. Näin nimittäin tiiä. Tässä katso, että vois täältä to teleporttaa minulle esineitä. Täällä nyt löytyis no kamera. Niin onhan täällä näitä kaiken näköisiä. Mutta minä tarvittiin vaan tota kameraa. Minkä se siis yleensä tulee toi kamera, jos on tullakseen? Nyt ei niinku mikään sano mitään. Teleporttaa. Esineet. Mutta mihin se kamera niinku sit on tullut tänne, jos se tähän oikeesti teleporttaantui? Koska nyt minä sitä erotan missä, kun tossa, no niin. Pieni ja musta esine. Kyllä se silloin ihan toimii. Kamera toimii edelleen. Kuvat saattaa välillä näyttää epätarkoilta, paskolta, mutta sille ei voi mitään. Jeps. Lienee nyt siinä ja... Mitä tää nyt... Perseilee tää. Joo, se oli siinä. Noissahan noin pari ryttäilyä jää tonne hetkeksi. Näyttää jätän toistaiseksi tähän. Ja kamera on tossa, niin minä tiedän, että se on siinä myöskin. Tästä onkin hyvä jatkaa sitten sen jälkeen, kun on käynyt tallentamassa eka täällä. Ja minusta ainakin nuo uudet puupinon tekstuurit on parempia.